nämä kuljettajat rampuvat sitten, ketkä nousee tästä B-finaaliin, junnujen B-finaaliin. Ja siinähän kaksi kuljettajaa nousee sinne mukaan ja nyt pyörii kärkikuljettaja. Oliko se Elli, joka oli kärjessä ja näin sitten, saiko Elli vähän ja näin sitten pyörättää ja paketti viimeiseksi numerolla 8 Tuukko Lilja kärjessä ja sitten tulee 60 Eemu Vetanen Nurmijärven askulista ja näin Elli houtelee lisälenkin tässä vaiheessa, ei kannata. Näin Elli on ottanut lisälenkin ja täältä sitten parivalja 60 Vesanen ja 8 Lilja lähtee seuraavalle kierrokselle ja tosiaan nyt ei Elli kannata missään vaiheessa luovuttaa vaan nyt yrittää rypistää tuota eroa. Näin kärki kaksi koko ajan. Ei ainakaan, mutta 8-4 menee lisälenkineen. Tästä sieltä tulee tuolla Elli Marikseni eteen takaisin ratalinjalle ja näin. Kuitenkin sitten viitta. No, odotellaan. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. Eetu Vesanen, Kurmijärven kuljettaja kärjessä sitten. Äänekosken Juuso Lilja kakkosena ja Elli Marin mukaan kuljettaja siinä kolmas paikassa. Näin Vesanen tuolla yläkuorella ja välitti nuoralle ja siinä sitten koittelee tuolla Vesanen. Sitten Juuso Lilja tulee vielä kärkipaikalle. No ei taida ennättää, koska tuolta saa niin sitten Vesanen lisää vauhtia, kun pääsee tulemaan linjalle ja näin linja. Syntyminen tuohon kakkospaikkaan ja Marin kolmanne. Eli tuosta se sitten on ja näin pistetään tämä junioreiden B-finaaliin. Numero 60 sieltä Eetu Vesanen on ruutulipulla ja kakkoseksi tulee numerolla 8 Juuso Liljanen.